Puuhaklide, kahvin keittää. Tietenkin. Mitä me nyt näistä otetaan sitten? Tulkaa nyt joku muukin vittu valitetaan. Mulla on rillit. Missä? Topless divorce, ex-lover, hot lover. Näytä vähän. No, on niin. Tästä tulee nyt livenä sitten tälle yhdelle puuhamiehistä tämä puhelu. Onko täällä ketään kotosalla? On hirveän vaikea. Ei. Joo, okei. Täällä kopissa on ehkä vähän lämmin, kun täällä on varmaan. Passa on kiunas oikein. Miten sitten se noin paljon paloa? Se on hirveän tässä. Vittu. On maailman musassa. Eri bändissä.